Jakso numero 12 täysituu siinä tälle päivälle tai huomiselle päivälle tai eiliselle päivälle, ihan nyt kuinka vaan, mutta tusina on täynnä. Jartsa lupasi ennen kautta tehdä 20, eli ensi viikolla rykästään 8, niin paketti on kasas. Puhutaan tällä kertaa pikkusen noista viidupaidoista, eli raitapaidoista, eli erotuomareista, mun suosikkitopikki, ja mä oon varmasti niiden suosikki kanssa. Jotenkin on tuntunut jo vuosia omasta mielestä suomalaisen jenkifutiskelle siltä, että meillä niin kuin pelaajat menee hienosti eteenpäin. Osa valmentajistakin menee hienosti eteenpäin, pääsee ulkomaille koutsaamaan ja pelaajia pelaa CFL:ää myöten joka paikassa, mutta sitten meillä on tämä yksi osa-alue, eli erotuomarit. Meneekö ne eteenpäin? Paavo? No, erotuomari on sillä vähän niin kuin hankala, kun miettii, että millä sä sitä harjoittelet. No joo. Niin on hirveän lippua. Kaikki nenäliinat kentälle. Se, että niin, kun pelaajat pystyy harjoitella pelinomaisia harjoituksia, mutta tuomari dumaa niitä pelejä, ja jos ei sulla ole niitä pelejä alla ja et pääse paljon tuomitteen, niin missä se kehitys sitten on? Ei se ainakaan sitä epävarmuutta poista, jos sä dumaat niin kuin 2 tai 3 peliä kesässä, ja se on siinä. Niin voiko se sitten kovin niin kuin tasasta ja hyvää olla se tuomitteminen? En mä tiedä, mun mielestä tuntuu vähän niin kuin aika hurjalta. Niin. No, nyt täytyy sanoa, että tuohon nyt suomalaisia tuomareita tuolla Euroopassa ollut tuomittamassa vuosia jo, ja edelleenkin käynyt, on vähän sarjattettu siellä tauolla, että niitäkin on sinne päässyt. Ja yleisesti taso on täällä parempaa kuin Euroopassa, mitä mä oon kuullut. Mutta tosiaan toi, että tuomitsemattomuus ja sitten se, että miten sitä voi harjoitella, niin pitäisi pikkusen olla paksumpi nahka ehkä siellä tuomarilla ja sitten katsoa niitä videopätkiä, että hei, olinko mä oikeassa paikassa, katsoinko mä oikeaan paikkaan. Mä oon itsekin tuominnut ja ei se nyt ihan helpporasti ole, että mä oon pelannut, mä oon tuominnut. Ja mä oon koittanut aina siinä pelissä miettiä sitä asiaa niin päin, että mun homma on siellä tuomarina niin kun palvella sitä peliä ja suojella pelaajia. Eikö se ei kannatu nimenomaan, että suojellaan pelaajia? No, kummin päin vaan. Ei se nyt sinänsä, no se on varmaan niin kuin sääntöjenkin puitteissa ensimmäinen asia, että suojellaan pelaajia. Mutta sitten oikeastaan semmoinen yksi vähän, mikä mua joskus ärsyttää tuossa tuomarien toiminnassa, vähän kauempaakin katsoen, niin välillä tuntuu, että tuomarista osa tulee sinne sen takia, että mua tullaan katsoa, mä oon tuomari. Eli onko se niin kuin itsetunto, eko-ongelma vai mikä? Eli kyllä sen tuomari, mitä vähemmän se on, se on niin kuin hyvä tarjoilija. Jos ei sitä näy, niin se on ok ja tarjoilu pelaa. No ei, mielisin sanoa, että se nyt välttämättä sitä hyvää tarjoajaa, että jos ei ole juomiakaan pöydässä. Mutta no. Mutta joo, tämä on, niin kuin, on tullut kokemusta itsellekin. Tuossa velodromilla oltiin yhden kerran joskus vuosia sitten. Ja mun poika oli silloin juomapoikana. Pieni hiljainen 13-vuotias, nyt se on helvetin iso, äänekäs, 19-vuotias. Niin yksi tuomari tuli sanoa siinä ennen peliä jo, että sanakin sulta tai pojalta niin lippu lentää. Niin mun mielestä se on niinku jo vähän semmoista pikkusen, niinku, en ole ihan koulukiusaamista, mutta ei paljon muutakaan. Kyllä mä sen pystyn käsittelemään, mutta mä en ole varma, olisiko poika pystyy. Joo, no tää on nimenomaan sitä, mitä mä tuossa vähän viittasin, onko se itsetunto-ongelma jo silleen, että sinne mennään sinne kentälle sitten pätemään. Että minä olen tänään täällä, joka määrää. Ja kun ei se niin, nimenomaan niin se ei voi olla. Ja on tossa nyt, mä nyt oon kattonut ilolla silleen, että nykypäivän tekniikolla saadaan Harolista ja muista videonpätkistä niin kuin malliesimerkkejä sinne. Ja Suomessakin on erotuomariryhmää somessa, missä näitä voidaan käydä näitä läpi. Mutta se pitäisi niin kuin ehkä vielä mä puuttuisin enemmän siihen tuomarin tilanneälyyn siellä kentällä, eikä vaan tuijota sitä mekaniikkaopasta. Eli koska niin kuin ensimmäisenä tulee tuomari ja sanoo, millä sivulla se siellä kirjaus on, mitä helkutin väliä se on, millä sivulla se siellä, jos pelikentällä tehdään oikeita ratkaisuja ja maalaisjärjellä perusteltuja ratkaisuja. Että justiin näitä heiton vastaanotohäirintöjä, ne ihan kauneus on aina katsojan silmässä, mutta vaikuttiko peliin, oliko pelaajat missä asennossa ja näin. Tällaisia tulee katsoja. Se on tietty sieltä sivuraalta paljon helpompi tuomita kuin kentältä, mutta silti niin ehkä niitä opiskelemalla voisi oppia katsoa, mitä kannattaa katsoa. Tuo se Mandy Moni quarterbackin hommakin se ihan paras juttu tässä hommassa, että sitten voi niinku viskoa niitä 400-jardisia pelejä ja noin poispäin. Mitä pitäisi tehdä, tai niin, piti tehdä. Niin, nimenomaan. Mutta sehän on hienoa, että nyt saa vähän liberaalimmin pukeutuakin, siellä paidanhelmat lipattaa ja sukatkin saa olla vähän eri värisiä. Jos olisi ollut Perttu, niin mitä tapahtuu? No ei, liikin pitäen pistoolit povarista ja lopun arvaatte. Mutta joo, ei, siis on totta, että En tarkasti tiedä, mikä on Vaahteraliigan tuomareiden kriteerit, että pitääkö niillä pitää olla tietyn luokka varmaan joku tuomarikortti. Ja varmaan pitää jotain pelejä, joku tietty määrä olla pelejä, ettei sinne nyt ihan ruukia pääse tuomitteen. Mutta jos katsoo nyt tuomareita,
siitä ajasta, kun itse on viimeksi 2002 pelannut, niin onhan ne vaihtunut paljon. Että niistä ajoista niin ei siellä kovin montaa tuomaria enää pyöriötä silloin oli kentällä. Joo, ja täytyy sanoa, että meidän lajissa on vielä se hieno, että sille tuomarillahan ei turpaa soiteta. Että mennään tuonne johonkin lätkään tai tuonne, niin se on ihan erilaista kielenkäyttöä. Ei täällä tule kukaan sulle sanoa, että haista sinä se V-juttu. Se on ihan totta. Se on niin kuin hieno meidän lajissa. Ja sitten kyllähän aika nopeasti joukkuekaverikin opettaa sitä kaveria, joka rupeaa siellä tötöilemään. Että tämä laji vielä niin, että ei kärsi yksilö, vaan kärsi joukkue. Joukkue kärsii aina. Eli se on hienous, mutta se oikeastaan siinä nyt mentiin taas niin kuin lajin puolelle enemmän. Mutta se, että tuomarita on vaihtunut paljon ja eihän se nyt maailman kiitollisin hommaa, että sä meet sinne ja sä et tosiaankaan saa palkintoa sitä pelistä. Ehkä voi joku kulukorvauksen saada, mutta se, että sä saat sitä rapaa niskaan kyllä siellä täällä sitten. Ja mun mielestä se on vähän jopa rauhoittunut viime vuosina se ravan antaminen tuomareille, että ehkä sitä vaan on sitten kovempi nahka täällä pelaajapuolella. Että pakko hakea tähän esimerkki toisesta lajista jälkeen, koska Japa Levonen oli aika kova jätkä tuomarin, oli niin pelaajanakin, ja niin Hämeenlinnä se oli yhden kerran kuvaamassa matsia, niin puhalsi ihan päin seiniä yhden tilanteen. Molemmat coachit huutaa naama punaiselle, se luisteli siihen vaihtoehtojen väliin ja meni siihen ja sanoi, että no niin jätkä, perseilleen meni, mitäs tehdään? että niin kuin mä oon käyttänyt joskus samaa, kun on noita junnupelejä tuomarina siellä keuhkoon sivurajalla, joku valmentaja oikein kovaa, niin mä oon mennyt sinne pillin kanssa, että ota sä tää pilli ja mene tuonne viheltään, niin mä tuun huutaa siihen. Niin. Katsotaan kumpi on helpompaa. Mutta se, että aika harva erotuomari mahtuu myöntää virheitä ja niin, joo, ja mun mielestä se on se ensimmäinen, niin kuin elämässä yleensäkin, ensimmäinen asia, mitä sun täytyy tehdä, että sä opit, niin myöntää, että hei, nyt ei mennyt putkeen, nyt pitää oppia, ja ei tehdä samaa virhettä kahta kertaa. Just another day in the office. Niin, kyllä. Siis ja kaikki sen ymmärtää, että kun ei sitä kaikkea voi nähdä. No me tähän pelaajakin välillä ihan niin kuin pääseinään. No, kyllä, menee blogi ohja taklaus, mutta se, että jos tuomari tekee niin kuin virheen, niin okei, meni väärin, mutta se on mun mielestä niin kuin anteeksi antamatonta, kun ruvetaan sitten tasottelemaan sitä toisinpäin. Ei siinä, sä voit tehdä jonkun asian väärin, ja ei se nyt meni näin. Menikö sulle ikinä taklaus pieleen? Kyllä, saatto mennä. Okei, okay. Onneksi on se hyökkäys. Se mua ainakin silloin omana pelaajana ärsytti, kun ruvettiin sitten tasottelemaan sitä hommaa. Joo, joo. Hei, me hypätään sinne junnu puolelle vielä. Siellä voi olla pieniä hälyttäviä merkkejä. Kerro. No joo, siis tuossa on nyt yksi videon pätkä tuolla ja pyörikin tuolla somessa. Ja mun mielestä semmoinen, niin kun se vähän liittyy jopa valmennusetiikkaan ja valmentamiseen, että onko pelaajat koulutettu tekemään tietynlaisia blokeja, jotka ei ole kauhean turvallisia. Ylhäältä kiinni ja alhaalta jalka. Niin, siellä on niin kun kaksi kaveria tulossa samaan kaveriin. Yksi on vahinko. Kaksi on tilastotappio, mutta sitten kun niitä tulee useampi pelis, niin silloin mä väitän, että se on niinku opetettu asia. Että sä meet tohon ja sä meet tohon. Ei välttämättä pahalla tavalla opetettu niin, että hei tässä joku pistetään loukkaantumaan, mutta senkin tapaus, mikä mä näin, niin aika monta tapausta 10 niistä, niin siinä sattuu huonosti. Ja siinä voi olla pelaajan, 15-vuotiaan pelaajan kausi ohi, pahimmassa tapauksessa ura ohi. No ei ole hyvältä kuulosta. No ei kuulosta, ja sen takia niin kun se tuomarin tehtävä nähdä se asia oikein ja sitten taas toisaalta niin kuin valmentajan tehtävä, että jos mun joukkueessa joskus olisi semmoinen tapaus käynyt, niin kyllä mä olisin pystynyt äijän penkillä, oli vaikka minkälainen tähti, että tämä ei kuulu lajiin. Meidän pitää kunnioittaa toisiamme, niin vähän meitä pelaajia täällä Suomessakin on, meidän pitää kunnioittaa toisiamme ja vastustajaa, että joo, ja tämä säilyy tämä laji täällä. Mä oon paljon pelannut hyökkäyksen linjaa ja mulle on opetettu itselle, että jos blokataan jalkoihin, niin blokataan jalkojen etupuolella ja mennään niin kuin hämähäkki siellä. Ei mennä niin, että aiming pointti on polvilumpiossa siihen kypärällä. Joo. Ei, siis se ei ole niin kuin pelaajan kunnioittamista. Ei vaan se, otetaan se kaveri sitä varmasti siltä kädet alas ja mennään niin kuin hämähäkki rapu siellä. Joo. Niin kädet pysyy alhaalla. Mutta se justiin, mitä Jari sanoi, että ei mulla olisi tullut ainakaan itselle mieleenkään opastaa, että otetaan tosta ylös. Ja joo. Perässä sukille sitä vierestä. Niin enkä mä nyt sano, että kuka on opastanut, mutta kun se sattuu useamman kerran ottelussa, niin silloin se vähän viittaa siihen, että niin kuin jotenkin tässä on valmennettu niin, että joo, näin tapahtuu. Onko se ihan just niin valmennettu, se on sitten hyvä kysymys. Mutta kuitenkin niin tällaisia nykypäivänä videot tietty auttaa siinä opiskelussa, mutta pitää ja kovaa pitää olla, se on ihan selvä asia. Mutta se, kova ja väärin kaksi eri juttua. No, aivan, kyllä. Onko meillä vielä muita murheita vai saadaanko me tälle jo tarpeeksi uusia kavereita? No jos joku löytyisi vielä, että voitaisiin haukkua. Vanhoista parempia. Se on aina kivempi haukkua muita kuin itse. Ei mitään siis tuomareille, niin kuin, ei, siis arvostu, kyllä mä arvostan.
ja jaksaa kulkea tuossa. Ja nyt oli puhe, niin kuin sanottiinkin, että harvoista kiitosta tulee, mutta olisi noita peliäkin hankala pelata, jos ei niitä olisi siellä. On, ja sitten vielä se, että niin kuin otettiin esille tuossa aikaisemmin, että aika moni kokeneempi tuomari on lopettanut. No joskus loppuu se vaeltaminen siinä. Ja sitten toisaalta, jos se nyt ajattelee tämän päivän erotuomariryhmiä, niin onkohan meillä Suomessa nyt 2 ryhmää tai 2,5 ryhmää liigassa, joka käy, niin käytännössä joka viikonloppu olet jossakin päin maailmaa menossa, niin kun on 3 peliä viikossa. Ja sitten sä meet välillä, iso osa niistä on etelästä tuomareista, niin sä oot Seinäjoella, Vaasassa tai Kuopiossa, niin on se. Kyllä siinä pitää vähän perhesuhteet olla kunnossa. Elämä on valintoja ja no näinkin jo. Kyllä kuitenkin kaikista huolimatta kiitoksia tuomareille. Tämä oli nyt varmaan tässä. Eikä mitään kukaan enempää jaksa katsella. Kiitos. Joo.